kaksi pari. Vitu revolveri ensimmäisessä faksiks kylläkin. Oota. En tiedä yhtään sen kaverista missä päin menee. Niin jo, kun niitä tuli kaksi paria. Yksi down. Ah, hyvä. Se olisi osunut sitä päähän, jos se olisi piikannut. Häp. Minä ammuin tuolla sniperillä. Seitsemänkymmentä tein siihen. Aa, siellä oli nyt sen takaa ampui joku. Siellä oli kultainen sarvo. Mä otan sun pikku kilpeä slurppiin. Mä vedän tää slurpin tässä, kun näitä oli vaan yksi. Mulla jää sit kumminkin kaksi isoa kantoa. Tulee päälle. Poikittu. On näköjään hyvä. Siellä takana. Tuolla kolmannella. Osuin. 3-5 valkosta. Päälle vaan. Joo, tuolla hyppi. Kaksi kertaa 2-3. Joo, mä menen päälle. Joo. Joo.
En nähnyt useampaa kuin yhden, mutta siitä nyt ei voi sanoa koskaan. Mä vedän medkittiin täällä, sori, pakko. Saiks se? Onks se miss? Ai, se on täällä. Joo, tossa meidän päällä. Alue lähti, pitäisikö me käyttää näitä puita? Ai. 1v1. Oikeesti boksin puolella oli ihan jäätäviä skrubeja. Oi perse! No voi vittu, kiipees. Se oiskin ollut. Ei vittu, se on tuolla, joo. Tuolla talossa sisällä vai? Oi joo joo joo. Pitäisikö mennä vaan törkeästi tuolla launchpadilla päälle nyt? Ei mulla oo enää.